Herman. Kamera meni pois. Mikäs tää perhekamera? Perhekamera. Se kaadui äsken, sekä perhekamera. Laita perhekamera tonne takas. Tänään on bileet, kaikki sileeks. Älä laula sitä, se on tyhmä biisi. Toihan oli äsken melkein täynnä tuo sulla siis. Lopeta sit, kun se on tilassa. Se on tän. Onko se tämä? Tämä on tän. Perhekamera.